Hyvää päivää kaikille siellä Kikissä. Tänään pitäisi tapahtua taas iloisia asioita. Pasi Radio tulee tänään jossakin kohtaa. Mä olen täällä jo kuulkaas hieman valmistellut näitä asioita. Toivomme, että meillä olisi iloisia asioita luvassa. Meillä on jo täällä studiot tulilla. Tomma nostan kyllä nyt tästä muualle. Mä osaan kyllä tän laatikon kanssa elellä. Mutta tämä pitää hoitaa esimerkiksi tästä pois, kun ympäri juovukkeessa kuljetaan tässä, niin on hyvä olla sitten, ettei ole tuollaista ansaa tohon laitettu. Meillä on täällä jo kaikki sen verran valmista, että tässä on pikkasen väärä kuvasuhde, hei. Mun mielestä. Kun ottaa huomioon tämän ja toi uusi kamera, niin vetäisköhän toi jotain 16 suhde 9 tossa? Mä en oo ihan varma hei tästä asiasta. Mutta sillä me nyt tänään mennään. Levari oottelee siinä jo, että se lähtisi rokkaamaan. Ja se on ehkä, en tiedä, ei toi oikein oo hyvä toi kuva mun mielestä. Siis, mutta en mä sitä nyt rupea tässä vaihtelemaan. Sitten meillä on täällä jo Windows XP on tulilla, videokone on tulilla, tarkkailukone on tulilla. Emme vielä laiteta käyntiin. Monitoreissa ei ole vielä päävirrat käynnissä. Tämä vähän nyt häiritsee tää kuva. Tää ei ole mikään niinku paras mahdollinen. Musta ei ole mustaa tässä. Mä en tiedä mistä se johtuu. Kyllä se johonkin. Ehkä toi ei ole oikea kamera tohon sit kumminkaan. Ehkä. Mulla ei nyt vaan oo parempia kameroita täällä. Ikävä kyllä hei. Mutta sillä mennään mitä on annettu ja tossa olisi ollut muuten hyvä kamera kans. Tämä. Soita nukkahuilulla ukkonoa. Tämä. XP siellä on kuulkaas ajossa. Mihin mä saan tän pystyyn? Mulla ei nyt tullut telinen mukaan, kun mä ajattelin, että mä tarvitsin tellinkiä tähän. Mikähän mä saisin tän? Mun pitää laittaa hei tää pyörimään tohon, että mä näen. Mulla ei nyt oo sitä tellinkiä tässä. Jesarista taiteilet semmoisen puhelintelineen. Jesarista. Hei, tää pitää viedä jonnekin muualle nyt tästä, ettei se vaan mene rikki. Näitä ei saa enää, tai saa näitä varmaan jostain e-pausta, mutta jotenkin tulee niinku mieleen, että ehkä me ei nyt näitä kohdella kaltoin. Minneköhän mä tän nakkaisin?
Kaikista paras kohdehan olisi tietysti. Mun täytyy ottaa pienet nokkaunet hei vielä tästä tänään. Mun pitäisi noita... Nyt mä unohdin laittaa vittu ton valon päälle. Tää pitää jonnekin. Laitetaan se vaikka tuohon serverin päälle. Sekin on muuten jäänyt tohon. Täällä on jo koneet hei valmiina ottamassa käynnistyskäskyä. Tuolla kaapissa. Siellä on jo virrat päällä. Kyllä se aina muutaman asteen siinä hei lämpenee toi. Kun rämäytetään koneet päälle, kun ne on valmiudessa siinä, niin... Hei, onks mun näin iso kattila täällä? Sillä sais tehty jotain herkkuevästä. Herkkuevästä. Hei, munakuppi! Munakuppi on siinä. Hei, tänään tulee Rydman. Batman ja Rydman tulee tänään hei hoitamaan teidänkin asioitanne. Vieläkös Pasiradio Irkki-kanava on aktiivinen? Mä en oo ollut siellä vuosiin suunnittelemassa yhtään mitään, mutta kuuleman mukaan se on olemassa. Että niin ihmeellistä kuin se onkin, niin kuuleman mukaan olisi olemassa. Nyt täytyy taas katsoa, että saanko mä tätä mitähän vittua täällä nyt taas tapahtuu? Taas se pyörähti jotenkin. Oudosti. Irkissä on elämän keskipiste. Periaatteessahan se olisi muuten ihan mielenkiintoista tollanen Irkki. Mut mä en oo kyllä siellä. Tämähän olikin muuten väärä biisi, saatana. Vaihdetaan levyä. Sepäs olikin kaunista. Saimme kuulla kauniin kappaleen
1600-luvulta, jonka oli säveltänyt Zick-Zack-Zock. Zick-Zack-Zock sävelsi tätä kappaletta kokonaista 15 vuotta, ja tästä on tullut klassikko. Toi on muuten oikeesti vittumainen soiti. Toi on vaikee. Ihan oikeesti. Ei ole vielä uudet lasit, mutta tää on tällaiset korvaavat. Tää on tämmönen korvaava tuote. Mä yritän kavereiden kesken tsikkis. Hei, mulla on täällä hyvät lasit oikeesti. Siis mä sain sellaiset. Mikä tää on? Tyhjä toppa. Nää kun mä laitan päähän, niin mä en näe mitään. Ihan näkyy vaan sellaista juttua tässä. Mut näissä laseissa onkin semmonen hauskuus. Kun mä otan tän levyn tästä käteen, ja kun nää on niin vitun pienellä tekstillä välillä kirjoittu, niin nyt rupes näkyy hyvin. Ruma rilluma rei. Kossu Vissy Pekka. Mä Turo oon. Eli tällä näkee niinku hyvin lähelle. Eli kun mä soitan teille tänään musiikkia, niin mä menen tälleen, niin nyt näkyy hei hyvin. Eli tässä on tällainen, ihan sumeeta on, mitään ei näy, sellaisia hahmoja näkyy, mutta heti kun mä esimerkiksi mikseripöytää, kun mä täällä säädän, niin nyt rupes kuulkaas näkyy todella selvästi. Siis mä sain tänään tällaiset lasit tuolta, oi kun tuulee, vaikka ei ole mitään otettu. Noihin elektroniikkahommiin tää on niinku ihan helvetin hyvät lasit. Esimerkiksi jos mä rupeen tutkimaan tuollaista muistia ja juotoksia, niin noi vaan kuulkaa siihen noi kakkulat vaan kuulkaas silmälle, niin on oikeesti hei aika bueno. Mut nää saattaa olla semmoset, että näille näkee. Hyvää päivää. Kiitos kysymyksestä. Sanoisin, että viikko se on ensi viikollakin. Ja yritän ensi viikolla myöskin raikasta ja ravitsevaa teiltä pummata. Ensi viikon päästä lähetys muuten onkin sit sellainen, että mä en pysty yötä myöten rilluttelemaan kanssanne, vaan tarkoittaa hei sit sitä, että jos ensi viikolle tulee tuotantopullo, niin se lähetys alkaa jo käytännössä kello 16 ja lähetys on loppu jo 12 aikaa. Se johtuu siitä, että mun pitää olla lauantaina viikon päästä. Selvä. Jo tossa, mitähän se oli se kello? Kello 13, eli käytännössä mun pitää aamulla olla selvä. Selvä! Mutta se on semmonen juttu se. Mut tänään mä ajattelin torkahtaa tuossa kohtapuolin ja
Tarkoittaa hei sitten sitä, että nyt otetaan hei vähän hampparin käyrää. Onks meillä muuten mitään? On siellä vielä 2 kynää, ei oo hätää. Hyvä tää. Ne on ruokaa. Ruokaa. Me pärjätään pitkän aikaa. Noin. Ja kyllä nyt kelpaa hei. Että hyvin pärjätään. Sitten apteekista tuli hei eihän täällä ole edes lataus päällä. En uskalla pitää näitä päällä. Meitä pelotellaan niin paljon, että näistä asioista, että noi syttyy palamaan. No tää onkin 100% nyt tää värkki. Mut apteekista tuli monivitamiinivalmiste. Ja se maksoi 21,68. 250 tablettia eli Pasi Viherahon vitamiini tasapaino on nyt hei joo, toi on joku varohalpoja kopioita makarylli, mutta vitamiinit tasapaino on nyt kunnossa, kun se on pakko, että pysyy niin kuin, että pystyy autoverojakin makselemaan, niin se on pakko. Katainen syö täällä pöydässä. Ja toi Petteri Orpo. Ja Riikka Purra. Ne syö mun pöydässä. Ne syö sinunkin pöydässäsi, vaikka ne väittää, että ei ne syö, mutta kyllä ne oikeasti syö. Ja sit siellä on Demarikin vetämässä vielä vähän välistä. Reilun vuoden päästä siellä on sitten Demarit kädet ojossa teidänkin pöydissänne. Vittu mun loppuu tupakat. Joo. Vitamiinit kunnossa. Mitä hyvä tietää, onpa kiva, että kun saa molemmat mitkä palvelut. Siis niinku syömään Katainen ja Orpo. Vai miten se meni?
toi on kyllä oikeasti aika perseestä, että joku autovero. Siis tasavero, siis sais sekin olla vähän jotenkin liukuva. Onko se sitten taas väärin, että no ei se kyllä väärin ole, vittu, jos joku vetää tulee uudella Mersulla ja se on maksanut siitä saatana vitusti rahaa, niin kyllä silloin varaa maksaa siitä saatana pien käyttömaksu. Meikäläinen säästi 3 kuukautta, että mä sain tuollaisen ambulanssin maksettua. Mitähän se maksoi? 700 vai 650? 700 se taisi olla jotain. Vai olisiko ollut 750 tai jotain tällaista. Ja mä maksoin sitä 3 kuukautta tuota saatanan autoa. Ja sitten toinen kuukausi odoteltiin, että pystyy hakemaan se, kun toi tuli aika kaukaa. Toi tuli tuolta Lieksasta toi auto. Ja se hakukin maksoi vähäsen ja sitten 2 auton dieselit ja tällaisia juttuja. Niin tuossa kohtaa näkyy terävästi. Vittu kun tulee niska kipeäksi, joutuu näillä moniteholaseilla mitkuttelemaan päätä. Niin mut selviydyin kuitenkin nois hommissa. Se oli ihan hauska Mersu-hakumatka. Eessä pyöri nastapyörä ja toisella puolella pyöri kesärengas ja takana pyöri kitkapyörät. Ja toisella akselilla oli 15-tuumaiset ja toisella akselilla oli 16-tuumaiset. Hyvin meni mut venköön. Kun ei käynytkään ne 4 pyörää, mitkä mulla oli mukana, mitkä olisi kaikki ollut kitkoja, niin vittu ei mahdu pyörimään, kun jarrusatula tulee eteen. Oisihan sen tietysti voinut se jarrusatula ottaa siitä irti, että olisi mahtunut pyöriin. Kerran mä ajoin yhden auton pajalle muuten silleen, että mitä mieltä oot, onko meillä hyvä hallitusohjelma? Mä en vaan ymmärrä sitä, että tässä tapauksessa, kun on näin ankea tilanne, niin kai niistä voisi pikkasen tinkiä niistä EU-jäsenmaksuistakin. Että jäisi enemmän niin kuin rahaa kansalle. Ei, siitähän ei tingitä. Se on varmaan viimeinen vereimiä, mikä kuppaa tämän vitun paskapläntin täältä maapallolta tyhjäksi. Ja lisää kuppareita. NATO kuppaa. Mä en oikein jaksa uskoa, että se NATO mitään meitä auttaa. Se tullaan varmaan vielä karmealla tavalla huomaamaan. Ikävä kyllä. Mutta taas se meni politiikkaan tää keskustelu. Aina se menee politiikkaan. Mutta mä ajattelin vetää kohta pienet tunet tässä hei tänään olisi sitten hei se lähetys. Mä en ihan tarkkaan osaa sanoa. Mä laitan kello on nyt ton verran. Mä laitan kellot soimaan, otetaan äänet pois, ettei kukaan vatipetteri sieltä soittele mulle. Vahingossakaan oli asiaa tai ei, niin ei kaivata nukkuessamme puheluita. Laitan kellon soimaan hei 19.30. Se ei tarkoita sitä, että lähetys alkaa sen jälkeen. Jos mä herään, mä oon monta kertaa herännyt silleen ilman kelloa, niin on mahdollista, että alkaa aikaisemminkin, mutta
Mut viikon päästä perjantaina, jos on viunaa, jos joku lahjoittaa tuotantopullon, niin se lähetys alkaa. Sitten alkaa kuulkaas kunnollinen kalsarikännimeininki. Eli päivällä jo aloitetaan. Ja näin poispäin. Mutta nyt on lämmityksessä jo lähetyskaappi, studion audio, videopuoli. Monitoreita ei lämmitetä, se vie niin vitusti sähköä. Mutta sillä hei aloitetaan ja Pasiradio saadaan sit ruksuttamaan taas tänään ja näin poispäin. Miltä se ihmiset kuulostaa? Onko se hyvä homma? Heillä on käytössä. No, minutочку. Tää on muuten ihan niinku ärsyttävää, että sä meet jonnekin Facebookin etusivulle, niin siellä alkaa joku video mölisemään tuolta ylhäällä pikkunen. Ärsyttäviä. Se on muuttunut taas jossain kohtaa. Kebappia, pizzaa kaikille. Hyväksytte suunnitelman, joo. Tälleen me nyt mennään sitten kuitenkin viikon päästä. Tänään nukutaan vielä vähän aikaa hei tässä ja sitten aletaan yhdessä kuulkaas ryystämään. Kikissä autoplay. Ajattelin, jos sä sammut siellä nyt ja sit sä oot siellä kännin ja rapulan välimaissa, niin sit sieltä alkaa kuulua. Tämän illan Pasiradios on pullo viinaa ja nyt kuunnellaan musiikkia. Te voitte soittaa tänne numeroon 045 784 00950. Soita ja voita. Aattele, jos näin pääsee käymään. Tapio viinaa. Tapsan tahdein me vaan tanssitaan. Mä laitan tän kylmenemään hei tänne. Tänne näin. Näyttekö te? Tänne! Siinä on lantrinkkia. Tuonne odottamaan pullon henki. Johda sinä meitä tänään. Johda meidät iloisempaan huomiseen ja perjantaiseen. Voimme myös ottaa vitamiineja, herkullisia vitamiineja. Ja elämä hymyilee. Emiliaa! Ei Emiliaa, kun Tapsaa. Meillähän korkki aukenee aina tuossa lähetyksen alkutiimoilla. Tuollakin on muuten kölliä tällainen. Tää on kyllä jo mennyttä. Toi on mennyttä tavaraa. Mikäs tää tällainen laimee kama on? 3 kakkosta. 3 kakkosta. Tää on hyvä. 3 ysiä. Just vein pulloja pois, ei oo kuin muutama hassu tyhjä siellä. Posti tuli. Hän on tällainen. Postin tuo. Laitetaan toi muuten tonne. Sitten tehdään nyt tällaiset järjestelyt täällä. Siellä on vanhat hyvät aromit tallella. Mitäs toi? Toi tonne. Mulla ei ole mitään välipaloja täällä. Välipalo. Vai?
Tänne kyllä mahtuisi vielä ruokaa. Pitäisikö sitten hakea lisää tuossa kuukauden tarpeet kerralla? Makarylliä ja herkkuja. Noin. Mut se odottelee siellä, kuulkaas kohta moi! Tässä on. Kynnet pitäisi leikata. Mitä mieltä sä oot siitä, että tänään tulee Pasi-radio? Häh? Oisko se hyvää? Onko nälkä? Pasi-radion nälkä. Onko? On. Mä näen sen täältä. Kieli lipoo. Pasi-radion nälkä. Onko Pasi-radion nälkä? Makkara. Kyllä sulle pitää vähän antaa, hei. Ei tästä tuu. Ei viitti kiusata hei toista. Ihan vähän annetaan, hei. Tuosta pussista. Noin. Noniin. Onks hyvä? Saat illalla lisää, kun iskä on hulluna humalassa. No niin, ja sit vettä juomaan. Tonne noin. Aha. Siinäks oli kiitos. Siinä oli kiitos. Veti kupin tyhjäksi ja lähti menee. Jos se olisi märkä koira, niin se olisi vielä ravistellut vedet mun päälle. Eikö se olisi ollut ihanaa? On ollut tosi ihanaa, hei. No näköjään se maistuu. Se vetäs sen siitä helttaa. Se vetäs sen helttaa, hei. Sinne meni herkkujen herkut. Herkkujen herkut. Loppuks meni niinku satkapaperi tästä taas, näyttääkö? Sinne meni taas 1,50. 1,50 lähti taas. Iloisesti. Kyllä mä kohta rupeen nukkumaan. Mun on pakko saada vähän levättyä, että mä voin huutaa sitten tuohon mikrofoniin pienessä juubaloisessa. Ja tätä. Mistä teet aina löytyy tänne? Siis vakoiletteko te mua? Mä alan epäilemään, että tää on niinku aina päällä tää lähetys täällä. Kun näin nopeasti. Mulla loppuu muuten tupakat. Tässä on muuten oikeasti nyt sellainen ongelma, että no kyllä nyt puoli toppaa pitää huomiselle riittää. Taas kyllä hyvä semmonen EU-direktiivi, että tupakin pitäisi olla vähimmäispituudeltaan 0,5 metriä. Ja sit tupakin mittaiset työläisten tauot pitäisi määritellä.
Mikä pastilli? Mitä se tarkoittaa? Pastillivärepäivä. Mä en nyt ymmärtänyt tuota kysymystä. Tai otetaan tohon. Mikähän tää Suomi on menossa? Telia vähentää 168 työntekijää ja aikoinaan miten ne saa pidettyä pystyssä noita lafkoja, jos koko aika potkitaan jengiä pihalle? Tästä tulee muuten kehitysmaa tästä maasta. Elisa on ehkä, ja vaikea on mennä sanoa, kun Elisankin hommia tekee samat jengit kuin mitkä tekee muillekin. Filterillä. Ei kai nyt jumalisten filterillisiä savukkeita. No eihän se mitään, Klubi 22 kehii, kyllä se käy mulle sekin juttu ihan hyvin. North State, pysyt kunnossa. Muistatteko te muuten sellaista Klubi 22? Siinä oli se puuholkki, se törkättiin sinne ja sitten röyhyteltiin. Sitä ei muuten muista kaikki. Se on mun mielestä loppu jo 80-luvulla se leikkiminen. Klubi 22. Onkohan sellaista muuten olemassa enää? Klubi 22. Löytyykö täältä? Täältä löytyy jostain rasia. Se on loppunut jo 71. Mutta semmonen puuholkki oli joskus. Siihen laitettiin niinku filteritön savuke. Kuka vetää ilman filtteriä muuta kuin pultsarit? Hei, sieltä saa parhaat aromit. Pitäishän se tietää. Ei se voi pitää paikkansa. Vai meinaaks ne oikeesti nämä tyhmät päättäjät, että kun otetaan filsu pois, niin se niinku vähentäisi jotenkin röökaamista. Sieltähän tulee raaempaa kamaa ja tää tuntuu nyt oikeesti ehkä, en tiedä. Kummalliselta kuulostaa tollanenkin veto. Mentolithan lähti jo. Vain pultsarit vetää ilman filsua. Joo, selvä. Vedihän mäkin tossa silloin, kun ei ollut vilsuja, niin tossa vähän aika sitten, niin mä käärin paperista ja sellaisen rullan siihen ja se siihen vaan. Ja niin, en mä tiedä, sit paremmat sauhut siitä tulee kyllä. Paremmat savut sieltä tulee kyllä. Ai. Mulla ei ole tänään mitään erikoisia juttuja. Tänään on vaan silleen iloisesti keskellä iltaa. Lauluhetki. Lauluhetki koittaa. Iloinen lauluhetki. Mä jotenkin muuten arvasin taas tän jutun. Siitä. Morjes.
ja näin poispäin. Ei tää ymmärtänyt tää Jantteri edes klubi 22 päälle. Aika surullista. Hyvä oli. Mulla on tuolla, jos mietin, että mulla on rapulamättöä tuolla, niin mulla on purkki hernekeittoa, lihaliemikuutioita, makkaraa ja makarylliä. Niin sillä viskataan hei menemään ehkä lähetyksen jälkeinen elämä. Ehkä striimaan, ehkä en. Sitäkään ei ihan tarkkaan ottaen tiedä. Nyt meillä on muuten täällä taas jälleen kerran missäköhän se muuten on? Ei vittu, onko kaatunut? Tää on vähän ikävä juttu tää. Täällä on Lokate 32 kaatunut, mutta se toimii kyllä. Mulla on kyllä varmuuskopio kannasta kyllä olemassa, että kaikki koneet seuraa tällä hetkellä. Seuraa kantaa, tietokantaa, mikä on palvelimella. Ja tää niinku, minkä takia tää ei jää päälle tänne. Laitetaan toi tosta päälle ja noin, nyt se on taas oikein. Muuten itse asiassa, missä se, mikä täällä nyt mölyää taas, Ola. Mä lyön vaikka Facebook. Tää on muuten ihan rasittava nykyään tää Facebook oikeesti. Tää on niinku hirveän rasittavaa, että kun sulla on joku etusivu auki, niin se alkaa mölyymään siinä. Se mölyy 3 kierrosta sen videon äänet läpi ja sit se hiljenee. Taas on Zuckerberg keksinyt meille semmoisen ärsyttävyyden, että pitäisi varmaan oma Facebook kohta järjestää. Pasi Puukki. On vaan palvelimilla vaatii aika paljon vääntöä, kun pitää kaiken maailman tietokantaa olla ja kaikkea. Kaistaakin pitäisi olla. Maksivikuvan koko 7,4 kilotavua. Ei noi ole mainoksia, kun noi ei ole mainoksia, noi on niitä Facebookin niitä. Mikä TV-katkosta? Mitä TV-katkosta? Missä meillä on TV-katkos? Naisen eli onko muka Pasi Puuk? En mä koskaan. Nyt mä en, sanavarasto on niin suppea, että mä en nyt saa sitä. Tälle illalle on raikasta ja ravitsevaa, ensi perjantaille ei sitten taas ole. Mutta eikö se ollut silleen, että joskus on ja joskus ei ole. Ja sitten joskus on se, taas se ei ole. Näin mä oon asian ymmärtänyt.
Mutta tämä päivä mennään iloisesti soitellen, kilistellen pulloa. Tai eihän nekään enää kilise. Mitäs Riikka Purra meille kertoo tänään? Riikka Purra. Tiesittekö, että Suomen kansalaisuuden on aiemmin saanut helpommin henkilö, jolla ei ole luku- ja kirjoitustaitoa? Jatkossa kiristystemme ja muun muassa kansalaiskokeen suorittamisvaatimuksen vuoksi moinen ei ole ylipäätään mahdollista. Siis tämä on ristiriitainen jengi, tämä perussuomalaiset. Siis tämä on hyvä asia. Tämä on parempi kuin hyvä asia, tällainen muutos. Tästä pojot persuille. Li Andersson. Tämä on pakko olla sontaa. Viekö äärioikeusto Euroopan Trumpin, Yhdysvaltojen ja Venäjän syliin? No ei vie. No tämähän on, eihän tätä edes tarvitse katsella. Tämähän on ihan taas puhtaasti pimpeli pompeli, moro. Morjes. Mut sit taas noi niinku nää Rydmanit sun muut, niin miksei sinne pistetä sellaista ministeriä, mikä tietäisi noista asioista? Oikeesti. Eihän niillä kestä kyllä pää sellaisilla ihmisillä, kun tietää mitä ne... Sinnehän pitää saada just joku pölhäke, mikä pystyy silmääkään räpäyttämättä tekemään tollaisia kansalle vihamielisiä päätöksiä. Vihreät nuoret ehdottaa perustulokäyttöön rajat auki. Lyhyempi työviikko. Ne ei ymmärrä noin, en mä tiedä, kyllä mä lopettaisin noin Venäjä-pakotteet Suomen osalta, jos mulla olisi vallanvaltikka. Ja mä yrittäisin jotain laihaa sopua naapurin kanssa. Se ei tarkoita sitä, että me hyväksyttäisiin ihan kaikki naapurin tekemät jutut, mutta laiha sopu sinne pitäisi saada. Ja Vispilän kauppaa ees sun taas, niin se olisi niinku mun mielestä ratkaisu moneenkin asiaan. Varsinkin Itä-Suomen ahdinkoon. Mutta ei se nyt ihan niin yksinkertaisesti sekään ei ole. Tai mun mielestä se olisi aika yksinkertaista, mutta ei tietenkään yhden diktatuurin varassa pitäisi olla missään nimessä, mutta se on se EU on syöpä. EU on loppupelissä niin pien pläntti täällä loppupelissä kumminkin, että ei pitäisi alkaa niinku mun mielestä pullistelemaan. Siinä käy vielä huonosti siinä hommassa. Ikävä kyllä. Onko kalsarit syytä vaihtaa, jos siellä on jarrutuspaikan kohdalla on reikiä ja sivussa on reikiä, niin pitääkö kalsarit silloin vaihtaa vai käännetäänkö ne toisinpäin? Lyhyt ja tekninen vastaus. Vaihdetaan, ei käännetä. Reikähaara
peräsauman kohdalla reiki- ja sivusaus kangas on selvästi ohentunut ja rispaantunut. Kyse on rakenteellisesta kulumisesta, se ei parane kääntämällä. Hygienia. Alusvaate on ihokontaktissa intiimialueella. Kääntäminen ei poista bakteerikuormaa. Olen suihkautellut käsidesiä usein eteen ja taakse ja näin olen hoitanut tätä hygieniaongelmaa. Hauska värkki. Käsidesiä ei pidä käyttää intiimialueiden iholla runsaasti. Miksi ei? Kuivattaa ihoa voimakkaasti. Lisää ärsytys- ja haavaantumisriskiä. Pese alue puhtaaksi haalealla vedellä. Minä käyn saunassa ja istun saunan kiukaalla useasti ja siinä kaikki bakteerit häviävät. Mitäs se sitten siihen sanoo? Sanon tämän suoraan ja teknisesti. Saunan kuumuus ei sterilisoi ihoa. Vaikka saunan kiuas on 200-400, se ei tarkoita, että ihonpinnan bakteerit häviävät istumalla saunassa. Auttaisiko iso saavi, jossa on kiehuvaa vettä? Jos perän laittaa sinne, niin lähteekö bakteerit? Älä missään tapauksessa laita kehon osaa kiehuvaan veteen. 60 astetta palovamma sekunneissa. Enhän minä sitä sinulta kysynyt. Minä kysyin, että lähteekö bakteerit. Joo. On tää kone kyllä hauska värkki, hei. Tässä on niinku ihan... Mä oon vääntänyt ton ChatGPT:n kanssa jo tossa niin paljon, että mä oon varmaan jossain ihme punaisella listalla, että tulee niin ihmeellisiä kysymyksiä. Mä oon ollut tekemässä omaa ydinvoimalaitosta tänne ja painereaktoria se ei neuvonnut mulle tekemään ja on kuulemma kiellettyä oman energian tekeminen. Sitten mä kysyin siltä, että pitäisikö mun dynamon päähän hitsata joku veivi ja veivata sitä, niin sen saa kuulemma tehdä, mutta sitten se sanoi, että siitä tulee niin vähän sähköä, että mä en saa sillä mitään tehtyä. Oot sä muka kysynyt ydinvoiman ohjeita sinäkin? Eihän se periaatteessahan se on kai yksinkertainen juttu. Sauvaa työnnetään syvemmälle, niin reaktio nousee ja ollaan kumpikin jollain ihmelistalla varmaan. Ja tehoa tulee enemmän ja vesi kiehuu enemmän ja veden paine, tai se höyryn paine nousee, mikä pyöristää sitten turbiinia ja turbiini pyörittää sitten generaattoria ja eihän se sen ihmeellisempi juttu se ydinvoimalla periaatteessa ole. Mutta ehkä joku hiilivoimala voisi olla toimiva ratkaisu. Koska lottavoitto tulisi, niin voisi jonkun oma vihreitten iloksi jonkun hiilivoimala pistää tuohon pyörimään. Pitäisi saada joku sensuroimaton versio, kun toi nikottelee nykyään ihan yksinkertaisista asioista, kun se kyselee, että tämä vaatii luvat ja tämä vaatii sitä ja tämä vaatii tätä. Niin pitäisi semmoinen sensuroimaton. Gemini antaa muuten parempia tietoja joissain asioissa.
En mä tiedä paljon mulla on ramia täällä. Paljon mulla on tässä koneessa, mikä mulla on tässä. On tää kyllä aika paljon. On tää kyllä jonkun verran, hei. Kun rupeaa tosta kattelemaan. Niin. On se nyt mun koneelle aika hyvin, hei. Kumminkin. Ei siinä silleen mitään ihmeellistä ole. Ei toi nyt varmaan paljon kuitenkaan ole. Mun paras kone on varmaan tuolla takana. Heitetään se muuten. Vittu se on päällä. Miksi se on muuten päällä? Ei se oikeesti ole päällä. Tää vaan väitti tää softa, että se on päällä. Ei se oikeesti kyllä ollut päällä. Tai sit se on kaatunut. Katsotaan huvikseen, että no niin. Tidin, tidin. Vastaa. Johan rupes vastaamaan, hei. Noin, se käynnistyi. Katsotaan paljon täällä on. Täällä pitäisi olla jonkun verran. Tää vaan kestää puutata. Mä jonkun sovelluksen tänne asensin, niin täältä tuli sellainen, että tää miettii 5- pyörivät systeemit, niin se vetää 10 sekuntia, että sinne tulee teksti. Ensin tulee sininen taustaväri. Nyt tuli sininen taustaväri. Ja kohta tulee plinglong. Sitten se on käyttövalmis. Mä en ole ikinä tiedä, miten se pistetään pyörimään omalle koneelle. Mä oon tuota selainversiota käyttänyt. Nyt se lähti käyttiin. Laitetaan tosta, hei. Ei tää loppu 32 gigaa toi nyt. Kyllä sillä pärjää näissä hommissa. 8 ydintä. Pistetään takas kiinni. Noin. Miksei se pidä mitään ihanaa ääntä, hei, tässä kohtaa. No pitihän se. Limme. Sinne läks kone. Ei täällä niin paljon sitä muistia meillä ole. Mutta aina täytyy muistaa, että huonomminkin voisi asiat olla. Silloin alkuaikoina, kun mä aloitin tämän radion pyörittämisen, niin kyllä se oli niin kuin tuskaa, kun ei ollut mitään saatana etsintäjuttuja eikä mitään. Joku Windowsin oma etsintäjuttu, niin se oli kyllä niin synkkää touhua. Synkkää touhua, että nythän me jopa löydetään kappaleitakin, jos meiltä löytyy niitä. Mutta hei, nyt mä käyn nukkumaan, kuulkaa, niin pysykää kanavalla ja nauttikaa nyt vaikka kahvia ennen, että ette sammu sitten hei ihan kesken kaiken. Ja näin, mä otan pienet unet tässä ja sit jaksetaan kuulkaa lähettää. Tuolta ruudusta näkyy sitten meikäläisen naama, mutta ei siellä taida olla. No on siellä koira kattelemassa, se aina tykkää tossa köllötellä tossa sohvalla, hei. Tässä se tykkää kuulkaas kölliä. Makkara! Makkara! Katos mikä täällä on. Hei!
Örkki! Onko nälkä? Heti kun sanoi tolleen, niin pää nousi. Makkara! Missä kissa? Kissa. Missä kissa on? Missä on kissa? Kissa! Tuos tänne. Hei, tänne näin. Tule. Tule tänne näin. Me käydään nyt hei nukkumaan. Kyllä tälle pitää illalla antaa hei herkku siitä, että ennen lähetystä käydään kakkilla ja pissillä. Sitten me annetaan sulle vähän jotain hyvää. Ja sit mä jossain kohtaa huudan, niin tassu tulee. Anna tassu. Tassu. Anna tassu mulle. Tähän. No. Tähän näin. Tassu. Noin. Hyvä tyttö. Hyvä tyttö, niin kiltti tyttö oot. Kiltti tyttö olet. Onko siinä roosa tyttö, onko? On roosa tyttö siinä. Tää on kyllä toisen kiltti koirahan tää on. Tää on vähän tällainen välillä vähän jukuri päällä, mutta ihan kiltti tää on. Et sä purematta niele. Et sä purematta niele. Pitääkö rapsuttaa korvan takaa vai älynystyröitäkö pitää hieroa vai mitä pitää tehdä? No niin, tassu tuli sieltä taas. Tassu tuli sieltä taas, niin tassu tulee. Kyllä se vanhalla vielä se tassu nousee. Tääkin on jo 10 vuotta tää ötökkä. Pitkän tovin se on tuossa kulkenut rinnallamme ja silloin on ollut ihan hyviä meininkejä. Yhden sohvan se on vetänyt palasiksi. Se veti pentuna, kun se tuli, niin se veti yhden sohvan ihan palasiksi. Tai oli siitä runko jäljellä, mutta kaikki muu siitä oli hävinnyt. Hyvä tyttö, niin sitä pitää. Sohva piti voittaa. Sohva piti voittaa. Ja näin. Mutta hei, tänään jossain kohtaa. Ihan tarkkaa ajankohtaa en osaa kertoa, kun täytyy ensin kerätä vähän virtaa tänne päänuppiin. Ja no mitä? Niin. Oi meidän pientä. Pieni hauveri. Niin joo, torissa on niitä sohvia kyllä, niitä löytyy. Ootteko huomannut, että kirjahyllyjä ei enää taho löytyä? Ne on vähän niinku silleen kiven alla nykyään. Kun ihmiset ei käytä enää kirjahyllyä. Mä oon sen verran vanha jäärä, että mä tykkään kirjahyllyistä ja tänne mä en sitä saa, kun täällä on tää rakennelma sellainen, että se ei oikein minnekään mahu muuta kuin tohon, missä on tossa toi pianon takana. Pianokin on rikki. Mä olisin varmaan soittanut teille pienessä humalluksessa pianoakin, mutta se on rikki, mä en tiedä mikä siinä on. Se vaan himmeni 1-2 yllättäen. Niin kirjahylly ja silloinhan mulla oli Hollolas, kun mä asuin, niin mullahan oli siinä kirjahyllyn keskellä on se kolonen, sehän on telkkarille niin kuin käytettävissä. Tosin ei tämän päivän isot taulutelkkarit sinne mahu, mutta ei kai mitään isoja telkkareita silleen tarvitakaan. Et ihan riittää semmonen tavallinen pikkunen TV, kattelee sit vähän lähempää, tai sit hommaa sellaiset pullonpohjalasit, ne niinku suurentaa sitä näkyväisyyttä. Niin se
Niin no silleenhän köyhä voisi saada 5-vitosen itselleen tai jonkun ison telkkarin, kun hommaa semmoiset oikeanlaiset silmälasit, mitkä suurentaa sit näköalaa. En oo ajatellut mitään Discordia laitella. No mikä hätä sulla? Häntä jympsyttää mun polvea, miksi? Peto. Mikä halipula sulla? Älä nuole mua, sulla on niin märkä kieli. Sulla on niin sikamärkä kieli. Mikä halipula sulla on nyt? Tää on harvoin tällainen. Nyt se on ei kun makaronihan tää syö. Eihän tää mitään makkaraa syö. Tää syö makaronia. Vai mitä? Se on sun suurta herkkua. Rouskuu hyvin hampaitten välissä, kun vetää raakaa makarylliä. Mut joo, tänään illalla sitten jossain kohtaa. No, mikä nyt on? No niin, sulla on märkä kieli. Sulla on ihan sikamärkä kieli. Niin. Ja häntä jyskyttää siellä hei mun polveen. En tiedä miksi. Peto. Onko peto? Oi jumalauta. Ai. Eiköhän jäädä hei oottelemaan taas lähetyksen alkua, niin ehkä meillä on taas viihdettä tarjolla sitten siellä. Hei, näihin kuviin, näihin tunnelmiin, kyllä se tästä vielä perjantai lähtee kuulkaas käyntiin. Ei muuta kuin mukavaa päivänjatkoa, hei hei.